Mun nimi on Aleksander Stubb, vaan kokoomuksen presidenttivaaliehdokas. Minkä takia mä haluan presidentiksi? Sen takia, että maailma tuntuu tällä hetkellä vähän turvattomalta paikalta. Ja mä toivon, että mulla olisi kokemusta, asiantuntemusta ja vähän verkostojakin hoitaa tätä hommaa monella eri kielellä. Pomonga ulikka, sprong. Mä oon ollut mukana erilaisissa rauhanvälitystehtävissä. Eli silloin kun ihmiset, valtiot käy toistensa kanssa sotaa. Mä haluaisin olla sellainen presidentti, joka pystyy kans välittämään rauhaa. Mä oon sitä mieltä, että tätä tota se on aika kätevää, kun tää, hän käyttää, puhuu, hän puhuu ää, niinku, ratsiksi, ja suomeksi, niin sitten moni ihminen ymmärtää, että se on kaksikielinen. Ja sitten se oli tosi niinku, kiva kuulla, että se on ollut rauhan edustushalmeneissa. Koska maailman rauha on tosi hyvä juttu. Joo. Tai siis se olisi tosi hyvä juttu. No sitä mitä? Mä olin lätkäfani. Ja mun suuri idoli oli sellainen jääkiekko, jonka nimi oli Wayne Gretzky. Sen numero oli 99 ja alun se pelasi Edmonton Oilersissa, NHL. Mä tapasinkin hänet tuolla Suomen Kanadan suurlähetystössä täällä Helsingissä. Se oli hieno hetki. Mutta mä tykkäsin tietysti sportista paljon. No, äh, mä, ty mäki tykkää mäkin tykkään lätkästä tykkää. Ja mäkin tykkään sportista ja mäkin haluan, että jos saa. Mäkin tykkään vien kretskistä ja lätkästä. Kyllä mäkin haluaisin sitten nyt sodat loppuus. Totta kai mä menisin nauttamaan. Koska tiedättekö sitä mitä? Puhuminen auttaa aina. Ja loppupelissä hali on aina hyvästä. Hali maine pusuu. Ja, ja kertoo, mikä on pahtunut.